peliittojen Paavo Tyni, mitkä asiat sut saa joulumielelle? Nohan se, kun on lunta maassa ja kiva keli muutenkin ulkona ja on vähän lomaa silloin jääkiekosta ja muista touhuista mitä on. Ja näkee vähän sukulaisia, mitä ei ole pitkään aikaan nähnyt. Kyllä se tekee joulumielelle. Yes. Miten sä vietät jouluaattoa? No, just näin ollaan sukulaisten kanssa ja lähinnä odotellaan sitä pukkia, ehkä vähän saunotaan ja pikkulasten kanssahan se on kaikista kivointa, kun ne sieltä sitä vielä vähän jännää sitä pukkia. Kyllä. Mikä jouluruoka on sun suurinta herkkua? No, en mä tiedä, onko tää vähän tylsä vastaus, mutta kinkkuhan se on. No, onko joku semmonen, mikä ei löydy Paavo Tynin lautaselta, joku inhokkiruoka? No, noi perinteiset laatikot on vähän siihen suuntaan, ettei ne niitä juuri, mutta maksalaatikkoa mä syön. Jees. Tuleeko jouluaattona katsottua joulupukin kuumaa linjaa? En ole kyllä enää moniin vuosiin kattonut. No entä onko tullut sitten illalla katsottua Samu Sirkan joulutervehystä? En ole kyllä sitäkään. Onko lahjan antaminen vai saaminen mukavempaa? Ehkä mä oon vielä niin lapsenmielinen ja muutenkin vähän poikainen, että kyllähän se lahjan saaminen on vielä kivempaa. Muistatko, mikä on sun ikimuistosi joululahja? Siinä mennään varmaan aika kauas taaksepäin, mutta jos nyt semmoisen sanoisin, niin eka puhelin. Se oli aika kova juttu silloin pienenä poikana. Muistatko vielä, mikä puhelin oli kyseessä? No ei ollut ainakaan kosketusnäyttö, mutta en mä enempää muista. Mitä toivot joululahjaksi? Jaa. Nyt ollaan vielä niin kaukana joulusta, että en ole kyllä vielä päättänyt. Uskotko joulupukki? Ehkä se usko on jo vähän mennyt, mutta joulu on silti kiva. Nyt voit lähettää vähän jouluterveisiä ja sitten sen jälkeen voi katsoa, minkä näköinen tämä taideteos sitä tuli sitten tehtyä. Hyvät joulut ja railakkaat uudet vuodet Heinolaan, Päijät-Hämeeseen ja miksei vähän kauemmaskin vielä. Jees, minkäs näköinen taideteos sitä tuli sitten? Niin? Se on toi mun ihan oma pelinumero ja siihen vähän koristelut päälle. Jees, ei muuta kuin hyvät jouluodotukset sullekin Paavolle ja tsemppii peleihin. Kiitos.